Alustaviljo aloitetaan aina maan muokkauksella. Sen voi tehdä heti, kun lumi on sulanut, mutta myöhemminkin vielä ehtii. Poista ensin rikkaruohot. Kalkitse maa tarvittaessa. Levitä kevätlannoite maan pintaan. Lannoitteeksi sopivat esimerkiksi valmiit lannoitteet, kanankakka tai hyvin palannut hevosen lanta. Muokkaa lannoite maahan vähintään lapion syvyydeltä. Näin saat loputkin rikkaruohot pois, maan muhevaksi ja lannoitteen leviämään tasaisesti maahan. Lopuksi tasaa maa haralla. Kastele kylvöalue ennen kylvöä. Näin siemenet eivät valu pois veden mukana. Aina ei tarvitse kylvää koko pussia. Kun kylvää porkkana alun perin vähän harvempaan, ei tarvitse harventaa niin paljon. Nopeakasvuista salaattia voi kylvää myös porkkanarivien väliin, jolloin maa-alan saa käytettyä tehokkaammin. Istuta sipulit porkkanoiden viereen. Ne auttavat pitämään tuhohyönteiset poissa porkkanoista. Lopuksi laita kylvöalueen päälle harso. Se suojaa paahteilta ja pitää kylvöalueen tasaisen kosteana. Silloin maata tarvitsee kastella harvemmin. Kun rikkaruohoja poistaa säännöllisesti, porkkanat mahtuvat kasvamaan paremmin ja ne eivät vie porkkanoilta ravinteita. Haralla ne lähtevät helposti. Hanki kasvimaalle vesiastia. Ulkona lämminnyt vesi on kasteluun parempi kuin kylmä vesi letkusta. Salaatti kasvaa nopeasti. Jo muutamassa viikossa voit saada salaatinlehtiä leivälle omasta maastasi.